Nyt on kiire. Jos silmään roiskahtaa syövyttävää ainetta, sekunnit ovat kalliita. Tartu pulloon ja kierrä. Kädessäsi on pullo tehokasta ja taatusti tuoretta huuhtelunestettä. Pidä silmää auki peukalolla ja etusormella. On tärkeää, että koko silmä huuhtoutuu. Jatka huuhtelua useita minuutteja, jotta silmä on varmasti täysin puhdas. Aseman 2 pullolla pääset huuhtelussa alkuun. Ne riittävät noin 3 minuutiksi. Cederoothin valikoimista löytyy myös 5 silmän huuhtelupullon laukku, jossa pullot säilyvät yhtä puhtaina ja hygieenisinä kuin huuhteluasemassa. Pidä tällainen laukku aina saatavilla. Cederoothin silmänhuuhtelupullot ovat reilun kokoisia ja säilyvät pitkään. Ne toimitetaan pareittain, jotta aseman käyttövalmiuteen voi aina luottaa. Vaikkakaan 2 huuhtelupulloa ei korvaa kiinteää silmän suihkua, 5 pullon silmänhuuhtelulaukku parantaa jo tilannetta huomattavasti. 1 pullosta riittää noin 1,5 minuutiksi, joten laukussa on yhteensä yli 7 minuutin huuhtelukapasiteetti. Siinä ajassa on mahdollisuus saada silmä jo hyvinkin puhtaaksi. Muista kuitenkin, että jos silmässä on syövyttävää ainetta, vasta vähintään 15 minuutin huuhtelu puhdistaa silmän kunnolla. Muista myös tarkistuttaa silmä lääkärillä.